aina kello 17 jälkeen, kun te tuutte tuolta paikat jumissa, olette akvarelleja tehneet tämmöistä, niin mä tarjoan hierontaa tuossa opettajahuoneessa. Mä oon vapaalla, mutta mä oon tuossa heti joen toisella puolella. Kuinka moni teistä on eka kertaa? Tämä on yksi neljästä vanhimmasta kansanopistosta. Mutta kyllä mä silleen tiedän aika kanssa. Maanantaina mentäis, täällä on tämmönen kuin Galleria Heiskari, se on tuossa kilometrin päässä. Tuossa on tuo sauna, puusauna, niin sen voisi lämmittää vaikka huomenna. Nyt olisi kiva kuulla vähän, että mitä te olette tehnyt ja mikä te käytte valinnut puhutuskurssia. Sitten kun sä oot tehnyt nämä mittaukset, sitten sä tulit tekemään nämä näköistä. Se vaan menee jossain vaiheessa mutkistuun ja sitten se, että sä huomioon, eihän ole mennä tuolla. Sä oot tavallaan tietty, minne